No niin, päivää täältä massikan ratista. Tässä on paskaa jo hommia. Ollaan täällä toisella markilla nytten ja urakoottia tuossa ajaa tonne pellolle, minkä mä kynninkin viime syksynä, mistä mulla on videotakin, niin se on tossa kiveheiton pääs ihan, että T-valometti ja Teppen kärryllä ajetaan, niin tuossa tuolla vanhalla kurottajalla tein kuormia ottaa, kun siinä on tuo ylikuumentumisongelma, niin on siitä minä kansi pahavi, jos sillä ajaa vielä vaan. Ajattelin, kun täällä on näitä eurokauhoja, niin ajattelin massikalla ruveta lappaamaan, kun isäukko on kylvämässä. Ja kun saadaan paskat levitettyä, niin mä rupean ajamaan paalia täällä. Vaan suunnasta sun toisesta. Kyllähän täällä tätä saisee on aika tuntuvastikin. Ja kyllähän tässä nyt koko kello 4.30 herännyt ylhäällä, että kiiruspäivä on ollut ja tässä on nyt tonne vielä pikkusen kauemmaksi tuosta pellosta, minkä on nyt kynnetty, niin se suora kylvetään siinä ajetaan sängylle suoraan. Niin. Helpommalla pääsi kotti urakoottiaan tänne, niin huomenna olisi tarkoitus sitten, kun tuolla kotiseudulla ei ruveta jyräilemään tuolla Nyhollantilla. Kun tää Fentti ja verkossa on täällä toisella merkillä nytten, niin tekee sitten semmoista. Kelit on nyt suosinut kyllä oikein hyviä. Ei voi moittia. Katsoo vaan, minkä mä kameran pistän nyt, kun mä lapioitten, kun en muistanut sitä kumpaakaan niitä klipsukameraa tai imukuppia tai lippiskameraakaan, niin tästä kolmijalkaakaan. Vasta pitää olla. Mitä vittua? Mikään siellä tällä? Tollanen savu tulla. Joo, nyt sieltä. Polometti tuloakin, niin ruvetaan lepiämään. Sori, nyt kun ei parempaa kuvakulmaa, kun ei ole niitä telineitä ja sitten kun tarvitte molemmat kädet tähän touhuun. Pitää tehdä näin. Juissia. Hyvä vittu.
hirveän makuiseksi menoo saatana kun päivän täällä auringossa. Juu. Thank you.
yksi kaveri. Mitä noin auton peripintaan kannata ottaa? Tästä putoilla on tiellä, niin saatana sitä sit, jos saa kyllä kunnioitusta. Saatanan idiootti perkele, kun piti ottaa siitä. Tää on ainakin Facebookin, jos mä sovetin, että kuka tää on ollut lapuolla. Muutama kukkari sinne tänne, niin sinänsä, että muutama kukkari on vajaampi kuorma vai täydempi. Sehän käynnys on pieni kärryomi. Tää on 16 mottia. Koko kärry. 6-17 mottia sanoisin, näyttäis vähän siltä. Mutta juu. Oli tämmönen video nyt tällä kertaa. Kiitti kattomisesta ja morjes.